En pidä ihmisistä, jumalauta. Oikaisenpa valheet teemuilun hyvyydestä. Tosiseikkojen tunnustaminen on viheliäinen vitsaus. Julistan niille nollatoleranssin. Kouluhistoria on höpöjuttu. Arvon aikalaiset, tilasin Temusta kynäny. Kuulkaa huutavan ääni korvessa. Voi perse! Vihreiden puheenjohtaja Sofia Virta, miltä väestön vaihtumiskommentti kuulostaa? Väitätkö sinä, että tänne pitäisi kloonata Teemu Keskisarjoja? Ikävä kyllä tämä debatti on pakko päättää tähän. No ei missään nimessä ole. Mikä se mekanismi on, jolla jatketaan keskustelua? En tiedä. Mä ajattelin, että nyt on se hetki, että Pia, sulla on varmasti poliisin puhelinnumero. Olisiko nyt paikka kokoomuksesta soittaa, että onko tämä Teemu Keskisarja? Teemu Keskisarja, mitä vastaat näihin syytöksiin? Pötypuhetta, poliisin syntyvyys on romahtanut. Aivan höpöhöpöä. Ja sinä voit nauhalta kotona kuunnella, mitä olet nyt täällä mennyt puhumaan. Teidän puheella on ainoastaan tarkoitus loukata jonkun poliisin lapsia, jonkun poliisin puolisoja, ja sinä puhut heistä tosi törkeästi. Ja sit vieressä istuu kokoomus, joka on puolue omasta mielestään, ja katsoo sormien välistä jo 2 vuotta tätä toimintaa, niin ei ihme, että ollaan tilanteessa, missä tänne pitäisi kloonata Teemu Keskisarjoja. Vitun retun. No minun mielestä koko hallitus tekee näitä töitä, mikäli me emme saa työvoimaa myöskin muualta. Tietenkin ensisijaisesti Teemu Keskisarja tekee todellakin siis kaikki. Ja lyhyesti kysyn vielä, kun muuttaisi aina, koska väestönvaihdosta on puhuttu. Mennään tässä nyt eteenpäin. Mitä? Tervetuloa A-studioon.